Kemiaopinnot tarjoaa laajan ymmärryksen erilaisista ilmiöistä. Se myöskin tarjoaa laajat mahdollisuudet työskennellä ties vaikka millä alalla. Suomessa kuitenkin metsäteollisuus ja kemian teollisuus on suuria vientialoja, mutta näiden lisäksi on sitten metalliteollisuutta, kaivosteollisuutta, elintarviketeollisuutta ja kaikkiin näihin pystyy kemisti helposti työllistymään useisiin eri töitä. Laboratöitä on varsinkin kandivaiheessa ensimmäisen 3 vuoden aikana aika hyvin. Fuksivuonna eli ensimmäisenä vuonna ihan vuoden lopuksi on peruslabrat. Siellä opetellaan tämmöisiä ihan perustyöskentelykäytäntöjä. Ja sitten 2 vuodesta eteenpäin siellä on meidän eri osa-alueiden laboratoriotöitä, eli fysikaalisen, orgaanisen ja epäorgaanisen kemian labroja. Ja siellä sitten on poltettavan tavaran energiapitoisuutta tutkittu tai sitten syntetisoitu vaikkapa biomuovipohjaisia yhdisteitä tai sitten vaikkapa analysoitu vesinäytteestä typpipitoisuuksia, klooripitoisuuksia, eri metallipitoisuuksia ja sen sellaista. Kemialla on 2 suhtautumisvaihtoehtoa, aineopettaja ja kemisti. Aineopettaja on varmasti kaikille tuttu, eli lukion tai yläasteen kemiaopettajaksi. Siinä sitten usein on sivuaineena matematiikkaa ja fysiikkaa opetettavina aineena. Se kemisti suuntautuu enemmän tutkimuksen ja teollisuuden puolelle. Syventymisvaihtoehtoja on tosiaan meillä muutama. Löytyy orgaanista kemiaa, epäorgaanista kemiaa, analyyttistä kemiaa ja sitten fysikaalinen ja soveltava kemia. Kaikista parasta kemiaopinnoissa minun mielestä on ollut juurikin ne laboratoriokurssit ja kaikki käytännön työskentely ja varsinkin myöhemmässä vaiheessa tutkimusprojekti ja erikoistyö. Kun on päässyt kirjaopintojen vaihteluksi, niin tekemään jotain käsille ja varsinkin niissä opinnäytetöissä niin tekemään jotain projektia, jonka tulokset tulee johonkin ihan oikeaan käyttöön. Kemian avulla luodaan mahdollisuuksia kestävään kehitykseen. Kehitetään uusia menetelmiä ja tuotteita, jotka sitten auttaa torjumaan ilmastonmuutosta. Oulun yliopistossa tutkitaan muun muassa aurinkokennoja, tehdään uusia veenpuhdistusmenetelmiä ja materiaaleja, tutkitaan katalyyttejä, biomuoveja, lannoitteita. Kemian opinnot tarjoaa mahdollisuuden päästä kehittämään erilaisia kestävän kehityksen mukaisia menetelmiä ja materiaaleja. Minua itseäni kiinnostaa valmistumisen jälkeen nimenomaan orgaaninen ja analyyttinen kemia. Eli sanotaan vaikka lääkekehitykseen liittyvä laadunvalvonta tai tuotekehityksen analytiikka tai sitten vaikka metsäteollisuudella, kun nyt on tarvetta kehittää puumateriaalista jotain uutta, kun paperi ei myy ihan samalla tavalla, niin se selluloosapohjaisen materiaalin soveltaminen uusiksi tuotteiksi voisi olla ihan mielenkiintoista. Kemia tarjoaa työkaluja siihen, että pystytään ymmärtämään kaikenlaisia fysikaalisia ja kemiallisia ilmiöitä. Ja näitä pystytään sitten soveltamaan sitä myötä käytännössä erinäisten ongelmien ratkaisuun, sanotaan vaikka vedenpuhdistusta tai sitten vaikka erinäisten tuotteiden valmistusta. Kemiaopiskelu Oulun yliopistossa tarjoaa laaja-alaisen osaamisen ja Oulun yliopistossa erityisesti paneudutaan ajankohtaisiin asioihin, kuten vaikkapa uusiutuvan energian muodossa orgaanisia aurinkokennoja on kehitetty, akkukemiaa, jäteveden puhdistusta, teollisuuden sivuvirtojen hyödyntämistä ja biopohjaisten materiaalien kehitystä. Eli täällä ollaan hyvin ajankohtaisten asioiden ytimessä.